Toukokuussa 2015 myyntiin tullut museokortti saavutti marraskuun lopussa 200 000 myydyn kortin rajapyykin. Museoiden kävijämäärät ovat kasvaneet yli kolmanneksella kortin käyttöönoton jälkeen. Kävijäprofiili on jonkin verran muuttunut, mutta se vähän, että miten se on muuttunut, se riippuu kohteesta. Eli Museo Milaviidassa museokortti toimii eri tavalla kuin Vapriikissa. Museo Milaviidassa kävijät on usein niin kuin yksittäin tulevia kävijöitä. Vapriikissa käy paljon perheitä ja se museokortti ei ehkä ole perheelle se paras pääsylipputuote. Mutta meilläkin museokortti on selkeästi lisännyt kävijämäärää ja tulee edelleen lisäämään. Vapriikin näyttelypäällikön Marjo-Riitta Saloniemen mukaan noin 15% Vapriikin kävijöistä käyttää museokorttia. Joulusesonkin lisää museokorttien myyntiä. Vapriikista ostetaan paljon lahjaksi museokortteja. Niitä menee satoja. Muista, olisikohan viime vuonna mennyt 400 museokorttia. Onko sulla koskaan ollut museokorttia? Mä itse asiassa sain pari viikkoa sitten. Mä pyysin syntymäpäivän lahjaksi museokortin ja sain sen. Ja just itse asiassa pari päivää sitten sain sen kortin ihan fyysisenäkin. Että mä oon lapsesta pitäen tykännyt käydä museoissa. Mä olin aiemmin asuin kaupungissa, missä oli yksi museo. Ja kävin siellä koko aika. Joten perheelle ei tullut sinänsä yllätyksenä, että toivoin nyt, että kun kerroin, että museokortilla pääsee kaikkialle ja älyttömän moneen paikkaan ja sitten se kuitenkin maksaa itsensä niin nopeasti takaisin kuitenkin. Museokortilla pääsee 280 museoon ympäri Suomen.